ollaan vauhdissa. Ja siellä on takana Taikamies 1 ja Taikamies 2. ja niitten YouTube-nimi on Taikamiehet vlogaa. Taikamies vlogaa. Aiku Taikamies vlogaa. niin Taikamies vlog. Mutta me ollaan täällä Joensuun areenalla. Jupetiskonkasi. Niin me ollaan täällä areenalla. Joensuun areenalla. Tällöin pomppu, linnapäivä, joku ihme, en tiedä. Muuten vaan 5 € liput. Laittakaa kommentteihin, jos olette täällä. Meidän kiivitä tähän jutulle. Juu, täällä ei oikein niitä paikkoja, joissa voisi niinku kuvata video ihan rauhassa. Paitsi tämä. Niin, älkää velettikö nuista äänistä, nekin kuvat aikamiehen tuohon niin videoon. Mutta kumminkin kun ei kestä kuvata ihan kaikki, kun niillä on sitten niitä oikeuksia niitä. Täällä on ollut oikein ihan sika kivaa. Mitäs meillä täällä on? Ei juomia. Tänne ei saa kunnolla tulla. Taikamies lähti Jupetis ja Taikamies 1 jää. Mutta joo. Pitääkin me yrittää löytää laitteita. No, me tullaan ihan kohta. Moi! Noniin, kattokapa minkälainen sää tuolla ulkona on. Joensuussa sattaa tällä hetkellä lunta. Jupetiskon 8. Taikamies 1 tässä aloitti uuden videon, sillä menee kaikki pamppuneita. Tekisikö tuohon tempu? Tuo voisi tehdä tempu. No ette kyllä tehneet mitään temppu. Hei, mietun taas kohta. Moi!